No niin, ans mä hienosti lähtee. Purkuhommat sujuu aika hyvin. Kunnolla annat palaa. Hyvin lähtee. Kyllä sulta ompelukoneasentaja tulee vielä. Tollahan ne korjaa siellä firmassakin. Hyvin lähtee. No niin, nyt oli oikea ote. Kaada kyljelleen vaan siihen ja sit annat mennä. Just. No niin. Kyllä ne osat pikkuhiljaa lähtee irti. Rupeeko lämmin tulla? Vedänkö mä? No niin, otas tuo. Tää kuvaa edelleen. Joo. Nyt se meni justiin. Tää on juhlava lähtö Singeri. Varo, ettei sieltä lennä mitään mun päälle. Kuvaa nyt siinä lähde karkuun. Ei nää nykyajan ompelukoneet näin kestäviä olekaan. Niin kun ne on muovia nykyään. Joku vesi tonne huoltoon sanoi, että se olisiko ottanut kuntoon, että tuli vähän paksua kangasta vedetty, että taas tuo runko murtuu. Jai. Mä aina mukana solpelukonetta vielä herranjasta sinne. Täällä saa sinne vielä mukana. Nää kaikki pitää sit kerätä tosta maasta. Juu, se jää sulle se on. Ei, joo. Se ei hajoa. Eiköhän se oo siinä. Näytä vielä voittajan merkki. Hyvä tuli mummon jalasta ja ompelukone.